Jos helpolla haluaa päästä, niin asentas kiveyksen kanssa samalle pohjalle, mutta lopputulos olisi tämän näköinen. Jäisi näin paljon luojaa. Nyt talviaikainen puhtaanapito, kesäaikainen puhtaanapito, kaikki on pikkusen hankalaa ajoilla puolella. Tää apulauta on mitoitettu tän korkuseksi ja hienosäätöä, jos haluaa jättää sitä vähän ylemmäksi, miten pätkälle ja pohja on tasainen, niin reunakiven asentus on sitten sen jälkeen helppo. Lähden sitten niin tosta. Sinne se vaan häviää. Mutta siinä on yksi vaihtoehto, jos sillä kovin paljon lähtee, niin vielä reunakiven asennuksen jälkeen niin käyttää tästä reunimmaista kiveä ylhäällä ja tehdä sinne se tarvittava täydennys ja laittaa sen jälkeen kivi takaisin.